Oikein hyvää ja ihanaa sunnuntai-päivää. Aurinko paistaa. Mutta minä vaan täällä sisällä jatkan tätä maalausurakkaa. Tuossa nurkassa on tuntu, että en ole mitään saanut aikaa, vaikka 2 tuntia on tuossa nyhertänyt. Eli nyt on tuota nurkka ensin sen maalipesulla. Pyyhin nuo seinät ja tuon katon ja pylvään ja sitten se on nyt kertaalleen pohjamaalissa. Tuo on hirveän hankala ja hidas tuo kaide maalata, mutta kyllä minä sen maalaan valkoiseksi. Ja sitten nämä pylvät todennäköisesti muulla värillä. Varmaan sitten harmaalla, mutta nyt lähden välillä pitämään ruokataukoa ja kello on jotta 12. Ja sitten jatkan sillä tavalla, että katto tulee nyt sitten kokonaan 3 kertaan maalattua. Ja sitten tämä seinä, kunhan tuon saan 2. kertaan pohjamaalilla, niin sitten tämän seinän vetää sen sillä tavalla, että se tulee 3 kertaan siistin. Nuo katon rajat, ettei tarvitsisi sinne listaa laittaa ja mitäs minä sitten tekisin? No, sen näkee sitten. Sitten varmaan huilaan. Tuossa on nyt teipillä kiinnitettynä 1 tapettivaihtoehto, mutta minä vaan sitä mietin, että tuleeko liian synkkä tumma. Pitäisikö olla vähän vaaleampi? Mutta nättiä sävyy ja sitten taas valkoinen pystylistä nurkkaan, niin jotenkin minä olen hurahtanut nyt semmoiseen. Tuote mulla ei olekaan tuon niitä pojan antamia heidän remontista tähteeksi jäänyt 1 täysrulla. Ja sitten oli puhe, että hän yrittää ehtiä, että minä olen netistä ehtinyt tätä. En ole löytänyt, eli se on jotain 5 vuotta vanhaa mallistoa. Mutta hän yrittää katsella sitten, jos tuohon päädyn. Kyllä se ihan, siis tosi nätti tapettihan tuo on, mutta että tekeekö se liian tummaksi tämän huoneen. Mutta mietitään porukalla. En tiedä, pitääkö seuraavaksi ruveta kellaria pommisuojaksi, väestösuojaksi remontoimaan. Tuon veljen kanssa oltiin aamulla yhteyksissä, niin sanoi, että ei pitäisi ollenkaan huonona ajatuksen. Se ei ollut minun idea, se oli hänestä lähtevä idea. Heitti kysymykset, joko olet kellariin tehnyt suojaa itsellesi pommitusten varalle, niin en tiedä. Ei sitä millään jaksaisi uskoa. Meidänkin suvulle toinen sitten sukupolvi ollaan, kun joudutaan evakkoon lähtemään, jos näin käypi, mutta hirveitä aikoja eletään, epävarmoja ja pelottavia. Rupesin tässä puuhellalla ruokaa laittamaan, en tiedä miksi. Mutta kun rupesin vaan, ei lämmityksen takia, ulkona on nyt, siis viime yönä oli liki 20 astetta pakkasta. Nyt se on taas nopeasti laukkunut, nyt siellä on plussan puolella. Ihana ilma olisi lähteä ulos. Minä ajattelin, että pitääkö minun käydä maalipurkit laittamassa tiukasti taas kiinni ja pensselit vetteen likkoamaan ja lähteä ulkoilemaan koiran kanssa. Kun ei ole ollut pitkiin aikoihin näin hyviä säitä. Eilinenkin päivä meni sille palkkatyössä ja ajatukset tietysti pyörii. Nyt tässä vallitsevassa maailman tilanteessa, kun poikatkin eilen soitti ja veli tänä aamuna piti yhteyttä. Ja niin tuli vaan mieleen, että sitten jos sodan takia vaikka sähköt menee, niin on hyvä, että on tämmöinen puuhella olemassa. Ja sitten mietin tuota veden saantia, niin onneksi on tuo pihalla tuo kaivo. Kyllähän ne ensimmäisenä tuon kanavan tuosta pommittavat alas, että jos sitten sen jälkeen ei enää ole ruokaa ja lämpöä ja vettä tarvitsemastakaan, mutta ei voi tietää. Kyllä niin kuin tulee ajatukset lähemmäs niitä
vanhempia ja esivanhempia, jotka on sodan kokeneet ja evakkoon joutuneet silloisesta Karjalasta lähtemään, niin että miksi ei ole tullut sitten enemmän heidän kanssa silloin, kun isän äitikin eli, ja isäkin nyt jotain olisi muistanut kuitenkin 10-vuotias tai toisella 10 ollut edellisen sodan aikoihin. Ei vaan, eivät vaan halunneet, niin kuin meidän mummokin oli hyvin hiljainen ja sulkeutunut, ja mitä nyt jäljestäpäin on lukenut, niin ne on niin kuin heitä ryssiksi haukuttu, niin pelänneet puhuvatkin, kun se murre paljastaa sitten, että ovat karjalaisia. Ja kai se on niin kuin jonkunlaista traumaakin ollut sitten, että ei ole haluttu niistä puhua, niistä kauheista ajoista, kun pitänyt kotiin jättää. Ja sitten minä jo niin pitkällekin mietin, että sitten jos tulee pommituksia ja tosiaan kellariin pitää lähteä, niin että kissako on parempi laskea vapaaksi ulos ja koira ottaa sitten mukaan kellari. Se on vaan, että nykyisodan käynti on semmoista, että ei ole kuin niitä muutamia täsmäiskuja ja seuraukset on paljon, paljon pahemmat kuin mitä entis edellisen sodan aikaan. Mutta en silti vaivu synkkyyteen, enkä toivo, että kukaan muukaan vaipuu, mutta että miettineeksi nyt tulleetisti näinä päivinä. Että se, että kun jos vähän leikkiäkin sitten tuli illalla laskettua ja vähän huumoria, niin ei ne entisajan sodastakaan olisi ilman huumoria. Suomalaiset sotilaat ja kansalaiset selvinneet, että kyllä sitä pitää pystyä vielä leikkiäkin laskemaan. Mutta nyt minä kaadan makaronista veden pois, ne kiehu jo tuossa kiisin tuonne viileämmälle levylle ja jauhelijatkin rupeaa olemaan ruskei. Siis jos ei tullut sanottua, niin makaronilaatikkoa meinasin tehdä, niin minä varmaan teenkin helpommalla päällä, kun ajattelin, että jos kastikkeen tekisi. Mutta tehdään nyt pitkästä aikaa makaronilaatikko. Enhän minä saanut lähimainkaan niin paljon aikaan tänään kuin oli tarkoitus, mutta sainpahan nyt jotain kuitenkin. Eli tuo pohjukka, minkä aamupäivällä aloitin, niin on nyt 2 kertaan. Malttamaton on, pitäisi kunnolla antaa kuivua. Eli nyt, nyt annan kunnolla kuivua, en ruppe tänään enää mitään siihen laittamaan. Ja sitten on seuraavana 3 kertaan kaikki, mitkä nyt on tähän mennessä maalattu. Ja sitten tämä seinä, en täältä päin varmaankaan maala enää. No kyllä minä voin vetästä sen. Sitten tulee tämä se harmaa niin kuin 2 kertaan, kun se on nyt kertaalleen se niin hyvin peitti. Ja tuonne nurkkaan ensi harmaalla. Harmaaksi minä pistän, en minä nyt jätä tuolla lailla. Vaikka me heinäset, jos tuon peräpohjukan jättäisi valkoiseksi, niin se olisi yhtenäinen porraskäytävän kanssa, mutta pistän harmaalla tietysti tuon seinän loppuun asti. Siinä on nyt 2 kerrosta pohjamaalia ja sitten 3. kerroksen. Laitan ne tuosta harmaasta. Ja sitten tässä nyt on vielä maalaamista ja aikaa miettiä tuota tapettihommaa, mutta tuo nyt oli yksi vaihtoehto. Näkyykö se tässä valossa paremmin? Hirveen nätti tapetti tämä on. Hyvälaatuinen. Että tulisi nämä seinät sitten tuolla. Tuo ja tämä. Matala pätkä. Onhan sitten aika tumma, mutta toisaalta tuossa on vähän niin kuin semmoisia hopeahippuja, niin se ottaa taas valoa, mikä tuosta ikkunasta tulee. Iltapäivällä oltiin siinä ulkona 1 tunnin verran, mutta sittenpä menikin aurinko pilveen.
ja iltaa kohti vaan pilvistyy, eikö tuolla viskele jo luntakin taas. Mutta mäpäs lähden nytten suihkuun ja rauhoitun pyhävietto. Veronika, älä mene. Ai Elsa, kulta, siellä voi olla kuule maalia, täppiäkin lattiassa. Elsa! Ei, kun Elsa tarkastaa. No eikö mitään. Tätä viiksiin saat ja hännän päähän saat valkoista. Älä vaan sille kaitele. Hyppä. Elsa, tule pois sieltä! Hitsi, kun se äsken hyppäsi tuosta tuonne portaikkoon tuosta, kun lähdetään pois myöhäistä, niin se uskaltaa tulla. Hyppäs tuonne portaikkoon vaan tuosta kaiteelta. Ui kamala. No, kissat on kissoja. Mutta ehkä minä päätän tämän lähetyksen tämän päivän osalta niin tähän. Ja tuuleksi siellä ainakin mukavasti. Niin. Palataan taas sitten seuraavilla videoilla ja seuraavilla aiheilla. Heippa!